Mä olen pitänyt Nukulassa monta kurssia ja tulen pitämään. Se on paikka, jossa on hyvä olla. Sinne on ihana tulla ja kaiken lisäksi sieltä lähtee aina eheytyneempänä pois. Se antaa mulle kouluttajana ja tietysti vielä enemmän siksi, että mä näen, miten hyvää se tekee niille, jotka tulee sinne osallistujiksi. Siellä on hillitön luonto ja emäntä, joka pitää meistä myös monella tavalla fyysisesti huolta. Kaiken lisäksi siellä on hyvä nukkua.